Moikka! Mä oon Hanna Joensuun pääkirjastolta ja tähän vaarakirjastojen lukuhaasteen toiseen kohtaan ajattelin lukea elokuvaohjaajana paremmin tunnetun Nora Ephronin todella kitkerän parisuhdekuvauksen Sydän karrella. Tässä kirjassa on ihan tosi paljon reseptejä ja lopussa on myös reseptihakemisto ja näistä ajattelin ehkä kokeilla limettipiirasta tai sitten persikkapiirakkaa. Ja itse asiassa tämähän sopii myös lukuhaasteen kohtaa 9, koska tästä on myös olemassa Mike Nicholsin ohjaama elokuva, jonka Ephron on itse käsikirjoittanut. Hei, minä olen Vesali Minka, alueellisessa kehittämistehtävässä toimiva informaatikko vaarakirjastoissa. Ja mulla on tässä kirja puolalaiselta kirjailijalta Olga Tokarczukilta, Päiväntalo, yöntalo. Tämä on kirja, joka on sekoitus unia, mystisiä tarinoita ja ruokareseptejä. Kaikkia tämän kirjan reseptejä ei voi ihan suoraan suositella ilman lähdekritiikkiä, sillä täältä löytyy muun muassa kärpäsiilikakkujen ohje. Mutta suurena sienten ystävänä haluaisin valmistaa tästä kirjasta talvijuurikas krepit.